Terveistä Filippiinien iltahämääristä. On vapaa päivä perjantai tänään. Ja mulla on tullut kysymyksiä monesti, että mitä mä nyt teen täällä, että mikä se mun työ on, niin mäpä nyt näytän teille, että te voitte hakea samaa työtä myös. Eli se on tämmönen titteli, on tämä Multilingual Service Desk Analyst kansainvälisessä IT-yrityksessä. Se on kanadalainen yritys. Ja on toimissa myös Suomessa, mihin mä sitten teen töitä, että mä vastaan suomalaisten kysymyksiin ja puheluihin. Niin mä näytän sen myöhemmin, että miten te haette sitä ja niin edespäin. Mutta ja se on ihan hyvä semmonen, että paikallisella elintasolla niin siellä saa niin kuin päälle 1000 € kuussa ja sitten terveysvakuutuksen ja mikäli saa paikan, niin sitten maksaa ainakin yhden suunnalle no Filippiineen, ymmärtääkseni myös toiseen suuntaan. Ja sitten asunnon kuukaudeksi ja muutenkin nämä perehdytyshommat ja viisumi, työviisumi tulee tänne vuodeksi aina kerrallaan. Ja sitten mulla on toinen työ myös, mitä mä teen Suomeen, että tämmönen estimoija tähän rakennusyritykseen. Eli mä näytän, että miten etsitään tätä avointa työpaikkaa täällä CGI:n portaalissa, niin googlaa CGI ja sitten career ja löydät tämmöisen sivun. Ja sitten vaan täältä keyword kannattaa laittaa, että finish ja sitten city tai geek. Ja sitten vaan search. Niin pitäisi löytää tuo service desk työ, mikä mulla on, joo, tässä on suomenkielinen ilmoitus, näytetäänpä se, niin hakekaa vaan tätä paikkaa, että ja mä laitan nuo nämä tarkemmat tiedot tuohon tämän video alle, niin sitten kun haette sitä paikkaa, niin laittakaa se suosittelijan nimi siihen mielellään. Koska mähän tunnen teidät, että olette mun subscribereita, niin eli tämmönen. Tää on just se sama työ, mitä mä teen täällä. On tullut paljon kyselyitä, että mitä mä teen täällä, niin englantia täytyy osata niin tosi hyvin, koska päätyö on niin kääntäminen, emailien kääntäminen Suomesta englanniksi ja takaisin. Ja pitää olla tosi tarkat käännökset. Ja sitten multitaskäämistä, no siihen oppii, että paljon ikkunoita auki tässä tietokoneella. Ja sitten täytyy muistaa erilaisia, koko ajan tulee uutta juttua ja sitten tää muistaa ne vanhat. Mutta CGI maksaa lennot Suomesta Filippiineille ja vissiin takaisinkin. Siitä on varmaan se ensimmäisen kuukauden asunnut. Se oli mahtava asunto kyllä tuolla Manilan uusimmassa kaupunginosassa. Siellä Bonifacio lähellä Takikissa. Ja sitten tämä on tässä yrityksessä 100 000 työntekijää ympäri maailman, niin sen takia ne etsii näitä natiiveja puhujia jokaisesta Euroopan maasta, että kääntämään näitä e-maileja, että Manilassa sitten ratkaistaan ne ongelmat. Ja tosiaan niin pitää mennä sinne toimiston töihin 8 tuntia päivässä. Tai 9 tuntia oikeastaan, että se 9 tuntia sisältyy ruokatauko ja 200 tunti ja 2. Ja saa työluvan ja sitten saa tuon terveysvakuutukset. Ja tosiaan tämä ei ole mikään niin kuin lyhyt keissi, että ne kannattaa tulla valmistautua tulemaan vuodeksi, jos saa tuon työpaikan. Että mulla sanoo tuo manageri, että ne etsii tai ne yrittää saada tuon meidän tiimiin niin toisen suomen puhujan nyt. Jaahan tuo ilmoitukset on täällä CGI:n portaalissa, niin kyllähän ne etsii sitten. Ja jos tiedätte eestin puhujia, niin heillekin löytyy töitä. Tai vaikka ruottin positiot on vissiin täytetty tällä hetkellä, mutta sitten saksalaisia tarvitaan tosi kipeästi. Mutta se ongelma saksalaisille yleensä, että englannin taito ei ole niin hyvä. Että käytännössä headsetti pitää olla lähellä ja jos joku soittaa Suomesta, niin vastaa siihen puheluun ja sitten yrittää ratkaista memberin ongelman. Mutta tällä hetkellä mä työskentelen kotoa. Täältä
Dumaketeista tuonne Manilaan. He antavat mun olla täällä. Mä neuvottelin heidän kanssa, että mä saan nyt olla täällä ainakin tämän vuoden loppuun asti ihan rauhassa. Mutta kannatte hakea, että tosiaan, että täältä haet ja onko se tämä linkki. Tosiaan laitatte e-mailin tänne ja sitten Filippiinit ja laittakaa se mun e-maili sinne suosittelijaksi mielellään, että se hyödyttää molempia. Eli tämmönen. Sitten tämmöistä pientä sivubisnestä on ollut myös, että esimerkiksi myin mun 3D-printtauksia Lasarassa, mutta eipä se oikein kannattanut, että muutama ostaja oli vaan. Olen miettinyt vuosikausia, että mitä tällä voisi tehdä rahaa ansaittaakseen. Niin Filippiinillä se on sanonta ulkomaalaisilla täällä, että mitä sä tuot tänne, mitä tahansa sijoitat tänne, niin valmistaudu häviää just se sama summa. Että täällä tosi harva ihminen tekee oikeastaan rahaa niin kuin täällä Filippiinien ekonomilla. Että kyllä se raha tulee ulkomailta, niin täytyy vaan luoda ne suhteet sinne ulkomaailmaan. Ja tämä call center työ on oikeastaan unelmaduuni itselle, että mä saan olla töissä kotona tällä hetkellä. Ja sitten ei tarvitse hirveästi olla puhelimessa, muutama puhelinsoitto viikossa ehkä. Nyt ei ole pari viikkoa ollut yhtäkään. Paperitöitä tekee ja sitten ei siinä juo kahvia tekee töitä, mikä siinä. On täällä tämmöisiä niin ulkomaalaisille tämmöisiä työmahdollisuuksia esimerkiksi, tai siis ei tämä pelkästään ulkomaalaisille, mutta niin sukellusohjaajaksi voi alkaa vaikka. Että kyllähän siinä vielä ryhmä sukeltaa, niin siitä saa jo tuhansia pesoja niin kerrasta, jos on joku 5 hengen ryhmä vaikka. Ajattelin, että 5 hengen ryhmä, niin siinä on 1000 pesoa sukellus, jos on tosi halpa hinta. Jos on 1500 pesoa sukellus, niin 5 × 1500, 7500, niin kyllä sä saat sillä varmaan jonkun 3 000 ainakin itse. Niin tyypit on elänyt täällä vuosikausia näillä sukellushommilla ja sehän aina täällä Filippiinillä tyypillistä. Tosi cooli työ myös, että kyllähän niinkä tytöt tykkää sukellusmestarista enemmän kuin maalarimestarista mun mielestä. Eli joo. Ja sitten oikeastaan mun työ on myös kääntämistä, eli call center kääntäjille. Kääntäjille on töitä. Siis kääntäjähän voi tehdä töitä missä vaan. Tietenkin, että eihän se tää paikkaa. Hei, ala kirjailijaksi, niin kirjoita täällä Filippiinillä ja mene myös Suomeen. Niin täällä halvat elinkustannukset. Tai sitten ala YouTuberiksi. Sillä tienaa tosi vähän, mutta se on hauska. Tai sitten tee podcasteja. Tai tee mitä vaan. Esimerkiksi tämmöiset niin kuin luksustuotteet täällä on kysytty. Ja täällä on paljon rikkaita filippiiniläisiä ja rikkaita ulkomaalaisia. Ja sitten tänne on hankala tuoda tänne saarivaltioon niin tämmöisiä tosi kalliita tuotteita tullimaksujen takia ja tämmöistä. Niin, ja sitten ne kestää ne kuljetukset. Niin jos sulla on valmiiksi täällä näitä luksustuotteita, niin esimerkiksi alan myymään skandinaavisia huonekaluja Manilassa, niin perustu kauppa siihen. Täällä vissiin olikin semmoinen ennen pandemiaa ainakin, niin se voisi olla hyvä idea. Tai mitä tahansa tämmöistä luksusta Pohjoismaista, niin kyllä siellä ostajia löytyy. Aina rahaa tällä riittää, että esimerkiksi tuolla Manilassa näkee paljon mahtavia urheiluautoja, ihan uusia. Ja esimerkiksi semmoista miettinyt, että perustaa saunamaailman tänne. Niin on Sepussahan on tuotu kaveri Tatu, niin postaa joskus Facebookiin, niin että siellä on tuo sauna, terve Tatu vaan. Niin siellä sauna, suomalainen sauna Sepuusa, ja siellä on uimaalla sellainen plunge pool siinä vieressä. En ole käynyt siellä, mutta haluan käydä. Mutta täällä Dumaketeessa ei ole, mutta ihan varmasti olisi kysyntää myös. Että ihan kun oikea kunnon kaunis sauna ja, tai saunoja, ja sitten olisi nuo altaat siinä, niin ihan varmasti olisi kysyntää kyllä. Velottaa vaikka se 500 pesoa niin kuin puolesta tunnista. Niin. Tai 500 pesoa vaikka tunti per sauna. Se on aika $10 tunnista. Kyllä siinä varmasti pääsisi. Pääsi ihan tekemään rahakin. Jotakin tämmösiä, moni tekee täällä elannon ulkomaalainen, että ne tuo niinku sen oman maansa erikoisuuden tänne ja sitten sillä rahastaa. Niinku esimerkiksi mun lempipaari tuo Brewgarden täällä, niin se on belgialainen olutpaari, myös belgialaisia oluita. Joskus belgialaista suklaata ja niin edespäin. Eurooppalaista ruokaa. Niin ei täällä kukaan niinku filippiiniläinen osaa tehdä näitä eurooppalaisia ruokia samalla lailla kuin belgialainen tietää. Ja sitten hän tuo belgialaisia oluita sillä Euroopasta tänne ja velottaa sitten ihan
mukavat hinnat niistä. Kalle olut taitaa olla 450 pesoa. Yksi niin 0,3 pullo. Niin Suomessa se tuo sitä samaa, että no se saunahomma tietenkin, mistä Suomi on tunnettu. Ja tietenkin, yksi homma muuten. Täällä englantilainen koulu, tuossa Atmosphere Resortin sisällä, niin siellä tuo päiväkotiikin maksaa, olikohan se herra Jumala puoli vuotta, niin taisi olla 250 000 pesoa. 5000 euroa puoli vuotta. Paljon se lukukausi. Kuitenkin aivan helkatin kallis. Niin jos suomalaisen koulun toisi tänne Filippiineillä, mutta se pitäisi olla englannin kielellä. Mutta suomalainen opetussysteemi, joka on maailman kuullut tietenkin, joka parhaaksi mainostetaan maailmalla. Niin tämä, mä tapasin sen headmistressin tuosta siitä kansainvälisestä koulusta tuossa, mistä mä puhuin, niin se lähti nyt kotia ja sitten se vissiin myi sen koulun jollekin toiselle englantilaiselle naiselle. Ja ei se, ne oli nuoria tämmöisiä kolmikymppisiä opettajattaria, että oli perustanut sen koulun sinne. Ja sehän resortti on englantilainen myös. Niin toisaalta niillä on sen niitä siinä, että se on englantilainen koulu englantilaisessa resortissa, Atmosphere täällä yli 30 vuotta. Ja se on kaikissa niinku most prestige resort niinku täällä. Ja en ole ikinä käynyt sisällä, koska sama kalja maksaa siellä 2 kertaa enemmän kuin muualla, niin pitäisi siellä käyttää. Kuitenkin niin suomalainen koulu, jos olisi tänne Filippiineille, niin se olisi varmasti ihan kova juttu. Ja siinä voisi velottaa myös lukukausimaksut ihan niin kuin rahakkaasti. Ja sitten pitäisi olla tietenkin suomalaiset opettajat. Ja ihan varmasti sillä opettajahommalla tienaa paljon enemmän, mitä mä tienaan tuolla call centerilla. Aise lähti lasten kanssa tuonne mummolaan tuonne Santa Catalinaan. Ja mä seuraan perässä huomenna, kun tänään siellä sateli niin paljon, että ne sanoo, että elää sinä tuu. Pajamanne sataa niin paljon. Mulla oli tapaaminen siellä erään herran kanssa. Näihin tätä jalokiviin liittyen, mitä mä ostelen välillä. On paljon ampia se kyllä. Herran Jumala on isoja juttuja se. Ja iloisia uutisia. Mun yksi ensimmäisestä suskoraipereista Kaitsu on tulossa tänne parin viikon sisään. Niin mahtavaa. Tervetuloa Kaitsu. Ja sitten on tulossa mun Nikopajan kummista Ruotsista. Mikä kuukausi se onkaan? Lokakuussa. Niin pitää tehdä Boholin reissu siihen aikaan, kun se tulee. Se asuu siellä puoli vuotta. Se on siis Suomen, eikö Ruotsin suomalainen. Siis puhuu ihan täydellisesti suomea, mutta syntynyt ja asunut ja työskennellyt niin tuolla Ruotsissa. Niin kova äijä, kova hitsari kyllä, että vihdoin tulee hän takaisin ja sitten Kaitsu tulee takaisin. Mahtavaa. Niin, sellainen idea, että jos perustaa Suomi-baarin tänne. Täällähän oli tuo semifinal tuo Sepus aikaisemmin, mutta no tavallaan se ei ollut ihan täys Suomi-baari, mutta kyllä se Salmikki-kossu oli jo tämmöistä. Mutta no suomalaisten omistama, mutta kuitenkin filippinen asiakkaan. No eihän täällä voi olla oikeastaan Suomi-baari, kun ei paljon suomalaisia. Mä oon vissiin ainut suomalainen tässä alueella. On sä nuori Mikael, tapaan sen pari viikkoa sitten. Niin. Mutta se on käymässä täällä. Niin, että jos olisi lonkeroa tarjolla siellä baarissa, niin sehän olisi tämmöinen hittijuoma. Varmasti maistuu täälläkin. Pari konttia Suomesta, niin lonkeroa, paljonkohan niille tulisi hinta, että merikontti täynnä lonkeroa, niin ja kyllä siinä 10 000 euroja varmaan. Mutta semmoiselle erikoisuudelle varmasti löytyy kysyntää kyllä. Kiittäisin kaikkia, jotka on liittynyt tämän kanavalle reissukavereiksi ja ja muutenkin subscribereiksi sekin riittää, että kaikki pieni apu on täällä tarpeen tähän kanavan kasvattamiseen. Ja kaikki tämä rahaa tästä menee, niin esimerkiksi mä aion ostaa uuden action-kameran 360 degree angle tähän tulevaan moottoripyörämatkaan. Niin saa kunnon otoksia sillä. Niin laitan tämän, viime kuussa tuli YouTubesta noin, niin sain maksun tällä viikolla 93 euroa, tuli viime kuussa. Niin kyllä siinä muutama kuukausi kestää ennen kuin saa ostettua semmoisen 400 euron kameran, mutta kyllä mä laitan omaa rahaa siihen myös. Mutta kuitenkin auttaa tämä YouTube, että ja seuraajia kertyy tasaiseen tahtiin, nyt on 1309 seuraajaa.
Ja kiitoksia vaan kaikille tuesta ja videoiden katsomista. Et kyllä se reissu tulee tässä ihan varmasti. Tää miettiä, että mihin. Ehkä Palavanille, ehkä Siargaolle, pohjoiseen, Manila-seudulle, tai tonne, mikä sukelluskohde onkaan tuo, Puerto Galera. Niin pitää Taimassa tilata tommonen back racket tuohon moottoripyörään, että pysyy kamaat viileinä tuo pakoputken ympärillä, se on semmonen cover siihen. Ja se tulee tehty, ja sitten se kamera. Oikeastaan siinä ne on sitten, että en mä tarvi enää sivulaukku. Sivulaukut siis pyörää. Ja sitten mulla on se päälaukku. Siis kaikki painava kama pitää saada pyörän päälle. Sitten mulla on semmonen pikkureppu omassa selässä. Että jos tulee accidentti, niin sitten ei ole niin paljon massaa, tai vähemmän massaa, kuin jos olisi se 20 kilon reppu selässä. Niin sen takia pyörän päälle kaikki painavat kamat. Ja sitten olisi tarkoitus viikkoja tai kuukausi kierrellä ympäri Filippiinejä. Jotain tällaista. Mahdollisesti tehdä näitä call center hommia sitten aina kun pysähtyy jonnekin. Jos he eivät anna mulle lomaa siis, niin sitten teen 4 päivän viikossa call center hommia, 3 päivän viikossa stressaan. Mutta katsotaanpa nyt, miten se asiat etenee. Tämä illan agenda, niin varmaan tuo tanskalaisen Brianin kanssa mennään istumaan johonkin. Ja luultavasti Octagonissa tulee käytyä ja kaikissa näissä paikallisissa kuppilossa. Ja nyt on viikonloppu alkanut, eli ei siinä. Hyvää viikonloppua kaikille. Komia talo tässä Spicy Cafeen, Spicy Food Housen vieressä. Täällä on auringonlasku ja Mount Tallinnissa näyttää hienolta myös. Ei me. Tämä on se baari, missä se omistaja on tuntenut tämän paparazzi, tai perustanut paparazzi ja sitten tuntee nämä suomalaiset muusikkojulkiksi. Loppukaneettina voisi sanoa, että no, tulin tänne, nyt on seuraava päivä, niin tulin tänne itävaltalaisen Klausin kirjan julkistamistilaisuuden sun gobi-kaloista. Ne on jo kaikki lähtenyt, mutta oli täällä ihan mielenkiintoinen ilta, missä mä näytin näitä mun gemstonesia hänelle vähän. Niin sain tietää pikkusen enemmän siitä, ei hänä mikään asiantuntija, vaikka onkin meribiologi tuossa Silimonin yliopistossa, niin sain tietää, että tämä, ja kun mä näytän teille kohta, niin tämä gemstone ei ole, tai jalokivi, niin ei ole siitä peräisin, missä mä luulin, että se on peräisin. Se on fossiili. Se on fossiili ja se on Kamote-saarilta kotosi. Niin mun täytyy löytää niinku sertifikkoja sille. Mä demonstroin nyt tässä. Eli tän läpi näkee. Tää on siis helmi. Kuten ulkomuodossa näkee, niin tää on jonkinlainen kotiilo. Jos laittaa valoa, niin tässä näkee läpi siis. Joka tekee siitä ihan laillisen. Omistaa. Ja se on vihreä. Tää on luultavasti miljoonia jo vuosia vanha tämä fossiili. Mutta mun täytyy sertifioida tämä eka ja saa niinku arvioi tämmöset niinku. Niin katsotaan miten käy. Niin sanottu luksusresortti, eli Darwinista löytyy